Se on sellainen peli, mihin mua aivokot sitten Vittu, tapas. Noniin. Mitä vittu? Mä en tiedä, sen ei pitäis varmaan... Heti kun rupes valittaa, niin tapahtuu. Kaunista. Joo, vielä puukorva joulu. Hyi vittu, toi haisee mut. Ei Veikka, anna, älä koske siihen. Sieltä tulee se syöksee tulta. Mitä helvettiä? Vittu jäbä. No niin, kuka ottaa käteen? Kuka uskaltaa? Pakko pistää aamulla. Ei vittu. Ei! Lauleta toi. Sä tiedät mistä tarkentaa. Ei vittu. Nyt se rupes toimii. Oi vittu. Ei vittu. Miten niin vielä sitä? Mikäs kiire tässä? Häh? Tästä ei näe. Mä tuun sinne. Tuomas. Meniks tonne omiin jo? Meniks halliin omiin? En tiedä. En usko. Näkyykö siellä toimistossa ketään? Tässä ei pitää olla liikaa. Omia! Eli jossain se toimistolla. Tästä luultavasti me kuollaan, kun me mennään itteen. Mikaveri halli! Ei vastannut mitään. Nää tossa on oikein. Yksi tippu. Sori! Mennäänkö katsomaan? Osu! Eikös? Laittako osu Ouna? Menikö se yhtä Varo se oikeesti. Tipputi jonkun sieltä. Yksi tippu hallissa. Mä tuun sun perässä. Yes. Eessä. Pellot tulee kai tuolta meitä kohti. Tippu. Ui vittu.